Huomenta. Nyt lyhennettiin vähän remmiä ja katsotaan, tuleeko tämä kuva kameran vähän ylemmäksi, ettei se vain tunnu sarvet. Pyörän sarvet on tahtonut tulla näissä edellisessä filmissä keskipisteeksi, mutta katsotaan, jos me päästään niistä nyt vähän ylittä. Lähdetään käymään vähän eri reittiä nyt tuonne uudistuslaitoksen altaille. Katsoin, onko tullut mitään uutta. Tuskinpa sinne mitään uutta oikein paljon, mutta ei ikinä tiedä. Hanhet ehkä lisää. Jos vaikka kalaseaksikin tulisi käymään kalalla. Se oli viimeksi tässä. Meillä on ollut kamera mukana, niin se teki 2 syöksyä ja se toisella sai se kala ja niin se lähti viemään sitä sinne pesälle päin se lähti. Sitä kantaa, että onko sillä poikasia vielä. Okei, joo. Niin, no syöttähän niitä tietysti pitää vielä jonkun aikaa ennen kuin ne itse alkaa kalastamaan. Kyllä ne sitten aikana oppii sen itsekin. Otetaan tosi vähän eri reittiä. Nyt täytyisi nollata tuo mittari. Siinä on ne 55 kilometriä. Nollataan tuo trippimeettari. Mikä se on? Sillä näkee aina joka reissun pituuden vain tuolla niin suurin piirtein. Aika tarkkaankin vissiin, kun mä nyt kun yrittänyt asentaa sillä, että se tuon pyörän suuru kierros mukaan se piti laittaa, kuinka pitkältä se yhdellä pyöräyksellä menee. Se pitää se ympärysmitta mitata tuosta pyörästä. Lähdetään. Aurinkoinen päivä näyttäisi tuleva. Ei pilviä oikein paljon näy kyllä. Täällä 15 astetta lämmintä. Vetoketju vetää tuonne kurkun. Lähdemme tänne päin nyt. Joo, kyllä vähän viileältä. Kyllä se tässä päivän mittaan lämpenee, kun tuo aurinko pääsee vähän ylemmäksi. Vähän nousee aurinko, niin kyllä lämpenee taas. Vielä on elokuuta, nyt on kylläkin viimeinen päivä. Tässä kuussa on nyt 31 päivää. Niin se on tänään sitten viimeinen.
Nyt ne on asfaltoinut tuosta, niin siitä nyt pääsee hyvin. Mennään nyt tästä näin. Ja taas on vastatuuli. On tainnut tuuli kääntyä. Nyt on itä tuolla Selän takana ja sieltä tuuli viimeksi ja nyt mennään länttä kohti suurin piirtein, niin se on siellä se tuuli nyt. Tässähän nyt tämmönen kiertotie, niin on rakennuksia ja puistoja, se voi siinä väliltä olla tämmöistä vetoa vähän, mutta tuntus, että olisi vähän vastaista näin päin, mutta onpas myötätuuli kotiapäin siinä tapauksessa, jos nyt tämä pitää paikkansa. Mennään nyt tuosta meidän, missä me 60-luvulla asuttiin tuossa Årbyn asuntoalueella. Tässä on 3000 korkea 11 kerroksesta, mutta keskimmäisessä me asuttiin tuolla ylimmässä kerroksessa 11 kerros ja me siinä joku vuosi asuttiin, mutta kyllästyttiin siihen. Ja vuokran tykättiin, että oli kallis, vaikka se oli vähän 500 kruunua siihen aikaan kuukausi, 3 huonetta ja keittiö. Ja sitten siinä oli aluksi niitä omia ongelmia. Hissi oli sitten käytiin lauantaina isot ostokset tekemään, niin olikin hissi rikki ja mennään ne 11 rappua kävelleen ylös kauppakassien kanssa, niin täällä on poliisi paikalla, kun täällä on ne ammuskellut välillä täällä ja poliisit näyttäytyy välillä täällä, niillä on jo erikoisvalvonta täällä alueella. Tänne on muutamat saanut kiellon tulla alueella. Ajetaan nyt läpi tässä, eikä nyt tällä aamusta. Siinä me asuttiin muutama vuosi ja sitten siinä oli aluksi sekin, että kun tultiin perjantaina töistä ja pitäisi mennä suihkuun, niin ei tullutkaan vettä, kun se on niin korkealla, niin se ei noussut sinne asti vesi. Ja kun kaikki meni yhtä aikaa ja tuli toistenne suihkuun ja perunankeittovetetkin välillä hakea tuolta, se piti hakea tuolta
pesutuvasta alakerrasta. Ja no sitten ne kyllä aika pian asenti siihen sellainen jonkin erikoisen pumppu. Se on niin korkea talo, että vesitorniin paino ei riittänyt. Se on melkein samalla korkeudella kuin vesitorni, niin tuo yläkerta. Ne ei ollut sitä ottanut huomioon rakennusvaiheessa. Siellä laitettiin vain pumppu sitten, että kyllä sitten tuli vesi ylös asti. Ja just siinä alussa, kun me muutin, se oli niin uutta, että siinä oli vielä rakennustelineet ulkopuolella. Ja kun me muutettiin siihen. Ostettiin sitten sellainen oma asunto. Sellaista. Ostettiin yhdestä talosta, noin 4/4 siitä talosta. Ja no tästä nyt ei ollut hyvä mennä, kun tässä ei ollut pyörätie. Ja olihan siinä nyt se maksu, se tietysti se maksu, mutta sitten vuokra oli vanhaan 125 kruunua. Oli vuokra siitä sitten. Mutta että sehän oli maksu se velkaa piti tehdä ja ostaa se 4/4 sitä. Se oli kaikki tontti ja kaikki, se on jaettu 4 taloja. Me ostettiin sitten, se oli pienempää, mentiin 2 huonetta ja keittiö, se oli vaan siinä. Että vähän mentiin huonompaan sillä, että oli yhteinen kylpyhuone kellari, sitä piti aina vuoroja kirjoittaa siihen ylös ja lapolle kylpyvuorot ja kaasuhella oli, kaupungin kaasu vielä oli silloin siinä. Ja tämmöstä, niin oli kauhean iso se eteinen, niin mä siitä sitten eristin sen, että saatiin siitä makuuhuonetta. Siinä nyt tuli niinku tavallaan 3 huonetta ja keittiö sitten kumminkin, mutta siitä hallista se oli hirmuisen iso. Jotta se mahtuu pari sängyt ja silti siihen jäi sitä eteistilaa vielä. Tein sellaisen sälekön vaan siihen, että se erottuu vähän siitä hallista. Siinä me sitä asuttiin aika monta vuotta ja älä nyt mistään mä meisin mennäkään tuolta. Täältä mennään. Mut sitten siinä oli aina ne ulkotyöt, pannuvuorot oli, lämpöpannu oli, se kävi hiililämmittäinen. Se piti aina aamulla ennen kuin lähti töihin, niin talven kun lämmityskausi oli, niin katsoi, että pannuun piti täyttää sitä puolipäivässä. Mä kävin vielä kotona ja lisäsin sinne sitä hiiltä, se ei saanut sammua. Se oli kova oma sytyttää uudestaan sitten puilla. Jos se pääsi sammumaan, se piti aina keritä sinne hiilustan päälle niitä lyömään niitä uusia hiiliä. No se me muutettiin kumminkin sitten öljylle, se öljypannu laitettiin. Siihen aikaan oli öljyhalpa. No ne ulkotyötkin oli aina niinku vuoro.
joka 4. viikko siis. Ja se oli semmoista, että ei ne aina kaikki oikein tehnyt niitä hommia, se jäi aina vähän sellainen. Kyllästyttiin siihen ja ruvettiin katselemaan omaa semmoista omakotitaloa sitten. Ja löydettiin tuosta läheltä tuo, missä me nyt asutaan. Se ostettiin 72. Ja siinä asui semmoinen vanhempi pariskunta ja ne muutti semmoiseen vanhain asuntolaan johonkin. Ne oli sieltä huoneiston saanut ja siellä oli jonkinlaista semmoista, että siellä oli henkilökuntaa, että siellä oli vähän niin kuin turvaa näille vanhoille. Mutta sitten ne halusi vielä viettää sen joulun. Sitten kun me siinä vuoden loppupuolella ostettiin se 72, niin ne halusi, että jos he sais viettää siinä joulun vielä. Siinä talossa ja me hyväksyttiin se ja ne sai jäädä siihen se jouluksi. Me sitten vasta joulu ja uuden vuoden jälkeen muutettiin sitten 73 siihen. Ja siinä sitä on asuttu nyt. Onko siitä nyt jo yli 50 vuotta? Ja nyt ollaan vanhoja. Kyllä mä nyt lumityöt vielä, kun mulla on lumilinko, niin pystyn tekemään ja sellaista, mutta puutarhatyöt on enemmän. Kyllähän siihen nyt apua saa tietysti, jos maksaa, niin tuleehan sinne puutarhuria voi ottaa. Jos omenapuita pitää leikata, en minä enää uskalla pelkästään. Mä viimeksi vielä leikkasin omenapuja. Mä laitin semmoisen, mulla on sellainen alumiininen rakennusteline ja mä laitin sen siihen omenapuun sivuun ja siitä mä sen leikkasin moottorisalla, vetelin vain oksia, aika isoja oksia. Mut se on vain tullut uusia oksia. Ei se kuollut siihen mun käsittely. Mutta tämmöiset hommat niinku en mä pysty enää semmoisen, kun tuo mun selkä on semmonen, että se ei se kärsi muuta kuin pyöräilyä. Pyöräilyä se kyllä kestää, kun niin kuin sanottu, että tässä jotenkin tämä paino tasaantuu, ettei se tule tuon selän päälle kaikkea. Tähän tulee käsien päälle ja sitten takapuoli on satulammilla ja jalat polkimilla liikkuu ja kävelemään en pysty, mutta kun 50 metriä kerralla sitten pitää istua ja tuo selkä kipeäksi. Mutta tällä voi tässäkin yksi päivä taas 30 kilometriä ajoin ja ei ollut mitään seljässä tuntunut minkään muista muuta kuin että tämä on nyt semmoinen ainut liikuntatapa mulle, mistä mä saan vähän kuntoilua kummin. Tämä on kuntoilupyörä. Ja sitten kun on tuo sähköavustusmoottori tuolla, että jos oikein väsähtää, niin ajaa vain moottorilla sitten lopun matkaa kotia. Niin. Mutta ei ole tarvinnut kyllä. Mä oon polkenut aina, auttanut tätä moottoria. Se vie vähempi akkua kuin polkee. Ja sitten mä saan kuntoa tästä, kun mä kumminkin poljen koko ajan. Tästäkin on nyt tuonne kosteikkomaalle, minne lintumaille, niin on nyt kumminkin semmonen 6 kilometriä. Mä en tiedä kuinka paljon tästä tulee tämän kautta, kun en ole vielä mitään, mutta nyt sain sen nähdä. Onko tää lyhempi kuin
ja sieltä Muntelstadin kautta, mistä mä oon tähän asti ajanut. Ja on tässä näitä, tämä on aika vilkas katu, mutta lauantai, niin ei tässä niin paljon liikennettä näin aamulla ainakaan. Ja ei nyt on aamupäivä 9 maissa mä lähdin kotu. Mä jäin kattoon yhtä videota tuolla YouTubesta tuosta perhokalastuksen 2 kerran heittotekniikkaa. Kyllä mä nyt sitä oon heittänyt 2 kerralla. Mulla on 2 kerran vapaa lohikalaa menee tai meritaimenta, niin siinä on näitä erilaisia heittotekniikkoja. Onko nämä mun perässä joku? Täällä on muitakin pyöräilijöitä. Antaa mennä. Siellä oli kanssa sähköpyöriä vanhoilla ukoilla meillä on näitä, niin me pystytään vielä pyöräilemään sitten pitkiäkin matkoja. Silloin oli nopeampi tuo. Ja se on sama moottori, mutta ne on isommat nuo pyörät, niin se vie lujempaa sitä. Tämä on siinä, onkin 7-18 kilometriä tunnissa. Nuo menee vissiin 20, se saa 20 kilometriä tunnissa ajan. Niin se katsotaan vielä polkupyöräksi. Jos se menee nopeampaa, niin se katsotaan jo skuutteriksi. Mutta se on noin paljon nopeampi, että se on tuolla mutkassa. Mutta tämä riittää, tämä vauhti mulle aivan hyvin. Kyllä ne näitä pystyy virittelemään ja minäkin pystyisin, mutta en mä ole välittänyt, kun mä, että se vain on parempi pysyä vähän hiljaisemmisvauhdin. Vähän iän mukaan. Tässä on nyt tämä Närjeholmen silta ja tuossa on tuollaisia viljelmiä, kun on jotakin. Tavallinen vaihepyörä, se oli nuori mies, mutta se vaihteet ei ollut oikein asennettu. Siinä olisi tarvinnut vähän jokisen ruuvata niitä säätöjä. Siinä on aika tarkat ne jutut, että se ei hypi rattaan yli kuinka sattuu. Se pitää. Jotka vielä käy töissä, niin niillä nyt on vähän kiiruus, ja täytyy mennä vähän nopeampaa. Meikäläinen, kun on eläkeläinen, niin ei ole juurikaan kiirusta mihinkään. Mieluummin vaan ajelee hiljakseen ja kattelee maisen. Tässä pitää nyt tuommoista näköjään 17 kilometriä tunnista.
Nyt tämä tällainen marssivauhti. Ihan riittää. Joo. Ei ole pilven hattaraa näy. On aivan sininen taivas. Mä vaihdun tuonne taakse pienemmän. Se on vain 11 hampainen tuo pikkuratas siellä nyt pienin, niin ei tätä tarvitse polkea niin tiheäksi. Tuli harvempi välitys tästä. Tämä on sellainen sopiva välitys. Oli Hakusassa semmonen ratas, että se passasi tähän. Se on semmoinen kasetti, se pitää vaihtaa koko. Kyllä tähän on nyt semmoinen kasetti, että siihen saisi vaihtaa niitä hammaspyöriä. Mutta mä oon tätä 11 hampaista nyt ainakin vuoden etsinyt ennen kuin mä löysin sellaisen, joka passaa tähän. Mutta se piti ostaa se koko kasetti ja siinä, tässä on vain 6 vaihdetta oikeastaan, mutta siinä oli se oli kun siinä 15 ratasta, vaikka kuinka paljon kauheasti rattaita takavaihteessa. Kun sellaisia ylimääräisiä, enpä niitä pysty käyttämään, kun niitä mä yleensä käytän vain tätä yhtä. Tätä 11. Mutta se piti ostaa koko paketti, kun se on semmoinen. Niin se on erilaisia noita kiinnitysjuttuja tuohon napaan pyörän takanakapäin. Tämä oli jengalla siihen ja se piti löytää semmonen mikä on jengalla ja sopiva jenka vielä. Ja kyllä ne vissiin on standardi, kun kauhean hieno jenka, kun se meni ensin mulla aluksi väärään jenkaan lähti ja se vemputti vähän ja mä piti ottaa irti uudestaan. Ja siinäkin tarvitaan sitten erikoistyökaluja. Että sen saa irti ja no kiinni kyllä saa, mutta irti ei saa, jos ei ole se erikoistyökaluja pitää olla ja sai irti ja pani, se tuli nyt oikeaan jenkaan sitten